Tervehdys taas, se on teidän vapahtajanne Jusu täällä taas. Olen ollut viimeiset 3 päivää Venäjällä keskustelemassa Putinin kanssa, että miten mun kuuluisi vaikuttaa teidän mielipiteisiin. Mutta nyt kun mä olen saapunut takaisin, tänään haluaisin näyttää teille jotain hyvin eeppistä. Mun vanhan Minecraft Let's Play-kanavan. Tällä kanavalla olevat videot oli tehty yksinkertaisempina aikoina, kun Gangnam Style oli juuri tullut ulos, eikä kukaan vielä tiennyt mitä on K-pop tai no, mitähän 2012 edes tapahtui? Syyriassa hyväksyttiin kansanäänestyksellä uusi perustuslaki. Säätösale tuli presidentin virkaa. Sauli Mäen tuli sinne niin. Hurrikaani Sandy, se Paavo Pesusienestä se orava. Tälle kanavalle me tehtiin videoita erään makepällin kanssa. Baba boy. Ihan hyvää tämmönen kakaovanukas ekstra. Kannattaa kokeilla. Ja kyllä, me ostettiin Makelle suklaa vanukasta, mutta valitettavasti hän ei suostunut uudelleen luomaan tätä syömiskohtausta. Ja siis tää ei oo vitsi. Mun kaveri haki eilen keskellä yötä lähimmästä 24H City Marketista Tampereelta Makepällille suklaa vanukasta ja se ei suostunut syömään sitä videolla. Ai millaisia kun ne itse videot on? No. Meiltä löytyy kaikki mitä kuvittelisit vuoden 2012 Minecraft Let's Play-videolta. 4 FPS gameplay, Bandicam-logo ylänurkassa ja tietysti pälli kuumottelemassa Herobrinea. Markus, sitä ei ole olemassakaan. Mutta onko se ollut olemassa? Eikö sitä ole oikeassa elämässä? Ei. Tosin jotkin asiat eivät muutu koskaan. Herobrine jätti pälliin pysyvät henkiset jäljet ja hän pelkää vieläkin Herobrinen vaanivan häntä pimeässä. Tästä tuli aika hieno, kato. Ei, itse asiassa siitä tuli aika hirveen näköinen, täytyy kyllä sanoa. Tiedättekö te muuten mistä tietää, että tää gameplay on kuvattu vuonna 2012? No, meillä on mustat viivat sivuilla sekä päällä. Mä oon kropannut tän videon teitä varten, mut jos te menisitte kattoon sen YouTubesta, niin se näyttäisi tältä. Siinä on siis mustat reunat ylhäällä ja sivuilla. Tällä kanavalla on myös erinomainen video nimeltä Jusun ja Markuksen puzzle, joka niin kuin nimestä saatat päätellä, on Minecraft puzzlekartta. Ja terveettä taas, ja tässä on Jusun ja Markuksen puzzle. Ja kohta saatatte havaita, että kun mä rupean lukemaan noita puzzlen sääntöjä, niin pälli toistaa ne hyvin ärsyttävästi mun perässä. Säännöt, tervetuloa, pelaathan helpolla. Joo, rauhallinen. Mä muistan kuinka ovelalta tuntui silloin vuosia sitten sanoa aloituksessa, että sä saat rikkoa vain valkoista villaa, ja sitten laittaa spawniin valkoista villaa Suomen lipun muodossa, koska eihän nyt kukaan spawnista tajua rikkoa niitä villoja. Saat rikkoa vain valkoista villaa. Hei, täällähän on valkoista villaa, eikö Markus? Mm. Joo, koska... Täällä kerätään timuja. Oi, Jusu, vähän hyvä! Sitten tässä on kans aika hyvä, että me esitetään olevamme niin vetin yllättyneitä, vaikka me tehtiin toi mappi itse. Seuraavaksi me koitetaan päästä meidän puzzlen ekasta esteestä ohi, mutta luovutetaan parin kuoleman päästä ja vaan lennetään sen ohi. Seuraava tulee vaikka. Ai! Siis me mennään tää näin ohi. Sen ainakin huomaa, että mä olin ennen paljon hitaampi kirjoittamaan. Kattokaa kuinka nopeasti mä pystyn nykyään vaihtamaan game modea. Siinä makepälli syö pastaa. Moi pälli. Pälli nuolee Minecraftia. Oliko hyvää? Aha. Ah, ok, jaha, joo, oma lempivideopeli tää Minecrafti. Mä kuseimellä olen Ai jaa, nyt mä en pääse enää edes niinku peliin. Pällin ja Jusun puzzle päättyy Creeperin räjähtämiseen. Mamma, hauskin kohta! Pääbossi tuhoutuu! Sinä et voi vastustaa tämän kanavan tilaamista ja tästä videosta tykkäämistä. Tavataan taas pian. Hei hei!